Simo Joen monipuolisuus. Hän oli sekä pappi, kansanedustaja, nuorisojohtaja, maanpuolustustyön tukija ja heimoattien edustaja. Uskonnollis-isänmaallinen. Mitä sanot siihen, kun jotkut pitävät häntä lahtarina? Ja... No, ensinnäkin kaikkia vuoden 18 sodan valkoisella puolella olleita on kutsuttu tällä nimellä. Ei pelkästään Elias Simojokea. Ja totta kai hänen toimintansa herätti voimakkaita mielipiteitä suuntaan ja toiseenkin. Eli hänen persoonansa on hyvin mielenkiintoinen ja erikoislaatuinen, särmikäs ja vaikeasti tulkittava, varsinkin meidän ajastamme käsin. Mitä hyvää Elias Simojoki sai aikaan? No, ensinnäkin täällä Kiuruveden seudulla hän oli hyvin pidetty, koska hän teki paljon sosiaalista työtä vähäosaisten hyväksi. Hän oli myös innostava pappi, joka sai seurakunnan mukaansa. Sen lisäksi hän oli pidetty nuorisojohtaja, joskin samalla tietenkin joka ristiriitainen, mutta lisäksi myös maanpuolustustyön tukija ja muun muassa Kannaksen linnoittaminen vuonna 1939 oli hänen aloitteestaan tiettävästi lähtenyt.